mitä? Voit katsoa. Kato, ota vaikka, sä olet tutkinut. Sano joku luku yhdestä viiteen. 3. Oh, I'm dead. Ota sitä yks neuloa varovainen, niin teetä viit. Ja työnnä se mun naamaan kiinni. No älä nyt muistu! No niin, nyt silmä tarkkana. Joo, tää ei selkeesti huppu tää. Ruottilaiva on aina vähän väliin siellä. Jumalauta, se on hyvä! Totta kai jos on hyvä, niin voi tehdä näinkin. Toinen käsi heittää tuon yläkautta. Samalla jos jonglööri on tanssilattia, niin se on ihan näin. 1, 2. Sekoitetaan. Mäkö? Selkeesti luotetaan. Katoava tussi. Hoplaa! Ruotsalainen sekoitus. Sieltäkin makeampi, hienompi, siistin, coolimmin. Oh yeah. Oi! Laitetaan tänne näin. Nyt voit jäädä kotiin muistoksi. Mä oon rehellinen, mä huijan kyllä. Mä kusetan ihan koko ajan. Mut mä oon rehellinen siitä, mä en väitä tekeväni mitään ihmeellistä. Jotkut on ihan harhauttamista. Kattokaa tänne. Tätä mä tarvitsin sitä harhautuksia, kaikki, mikä siellä oli. Siinä meni se kolikko. Tykkääksä Sami ilmapalloeläimistä? Siinä on sulla kuollut mato. Haluatko pitää ne? Mitkä sä valitsit, vai haluatko vaihtaa näin? Haluan vaihtaa. Katsotaan mitä niissä on sisällä. Jes, meillä on risti. Ympyrä. Tähti. Mitä mä alkaa huolestuttaa? Toinen tähti. Oho, 3 tähteä. Oho. Haluan makuisin. Kolme tähteä, ympyrä ja risti. Käännä ympäri. 3 tähteä, ympyrä ja risti. Onks sun lempiväri? On. No? Harva. Oh, my God.